No niin, ja oikein hyvä iltaa päivää ihan mitä se kuka taas eläkää, mutta videota ennäkö katsomaan, ja nyt palaisitte taas elite-palkintojen availut. Ja lähdetään tosiaan tähän joukkueeseen hakemaan vahvistuksia, jos tätä jengi edes mitenkään vahvistaa voi. Mutta sen pidemmittä puheitta ei jäädä jäkittelemään nyt mitään sen kummallisempia, vaan mennään saman tien palkintojen kimppuun. Ja tosiaan elite, kuten aina, 1-5 champions. Tots plus, mikä tahansa pelaaja, 200 K-pakettia, 250 K-pakettia, 235 K-pakettia, 285x7 ja 287x4, ja nämä kaksi pakettia on aina ne, mitä odottaa kaikista eniten. Näistä tulee niin kuin väkisin jotain maukasta. Mutta ensimmäisenä meillä on tämä Tots-pikki, mistä ei ole tähän mennessä tullut yhtään mitään sen kummempaa. En muista, mikä viime viikolla tuli, mutta ekalla viikolla tuli Zelem, ja viime viikolla se oli jotain aivan saman tasosta suunnilleen. Olisiko se ollut joku Kobel, mikä viime viikolla tuli? Mutta nyt otetaan CR7. Miten ois? Täältä tulee. Siitä lähtee. Come on. eipä ollut ihan. Otetaan vaikka toi Hartelostroi, miksipä ei. Aika lailla siis tuon huonompaa pikkiä saa kyllä etsiä. Musta tuntuu, että on ihan saavutus saada noin huono pikki tosta noin, koska 390 ja 91, onko siellä niin paljon huonoja? En tiedä. 50 K-paketti, yllättäisikö tää? Niin kuin yllätti tossa tän Nalikototsin alkupuolella. Saatiin sieltä se Ryydikö ja siitä se miljoona kolikkoa suunnilleen. Mutta nyt ei yllättänyt ensimmäinen, yllättäisikö toinen? Ei kyllä oikeasti siis se, että 50 K-paketista sai, se oli ihan tupla totsi, mikä siitä tuli, mikä on ihan älytöntä oikeasti. Siis 50 K-paketista koko vuonna tyyliin tullut edes tots-pelaajaa, ei tots-pelaajaa, kun siis walkouttiakaan, niin sitten yhtäkkiä sieltä tulee niinku tupla tots, niin mitä ihmettä. Mutta nämä palkinnot tulee kyllä sinänsä ihan niinku käyttöönkin, koska mä oon käyttänyt niinku tässä Lolikototsin aikana käytännössä kaikki mun rare ja common pelaajat pois. Niin nyt sitten saataisiin vähän niin kuin taas lisää upgrade kamaasta tuonne joukkueeseen ja klubiin. Ja nimenomaan sitten myöskin mä oon käyttänyt hyvin paljon myöskin noita mun Fodder-pelaajia, koska tuli tehty se Oonen Budget. Ja sitten tuli sen päälle vielä draft token, nice. Sen päälle vielä tullut tehtynä kaikki muut päivittäiset SPC:t sun muut ja tullut tehty exchangeihin sun muihin, niin sen puolesta niin kun pikkuhiljaa alkaa toi Fodderin puolikin olemaan silleen vähän sen puolen, vaikkakin noita 83 ja 84, niitä ei hälyttömästi enää oo. Tulee Dembele, tää olisi kelvannut viikko sitten. Ja kuten näkyy, että duplikaatti ei tule melkein yhtään, mulla oli jossain kohtaa siis se tilanne, että käytännössä, jos mä tein yhden 89 exchange-paketin, niin käytännössä jokainen niistä oli se, että siellä oli noin, totsi, come on, 30, älä jaksa. Se ei ole levannuski uudestaan. Nyt oli kaverilla kyllä kultaiset hiukset. Scalas 89. Mä jo luulin, että sieltä tulee Lewandowskin totsi uudestaan, mutta ei sentään. Ei tarvi heittää 95 mihinkään 89 exchangeen. Mutta se mitä mä olin sanomassa, niin mitähän mä olin sanomassa, mulla ei joku kesken. 89 exchangeista tuli semmonen 30 duplikaatti yleensä aina. Eikä mulla mitään sen ihmeempää juttua se taustalla ollut enää sen enempää. Mutta 8-7-8-4 ja 8-5-7 jäljellä, ja musta tuntuu yleensä, että nämä 8-7-8-4 on paljon parempia, ja aloitetaan näillä 8-5-7-koilla. Ja, tai niin, laitetaan tosiaan tuonne Tots-counterin toi 138, ettei unohdu. Ja toivotaan, että päästään niin 140 tämän jälkeen. Mä oon ihan slätti, että siis näistä kahdesta odotan, että tulee pelkästään sinistä. Näistä jos tulee kultaista näkyviin, niin se on kyllä iso pettymys. Näistä saattaa tulla sille, että ei tule totsia, mutta mä oletan, että kolme neljästä näistä on totsipelaaja. Ja yksi voi olla semmoinen, mistä ei tule. Mutta ensimmäinen, 85x7, siitä lähtee, ja ei sinistä, oh no. Vai Espanjan CB, olisiko se Pagades, kyllähän se on. Se on tosiaan tää tupla väkisin. Ja sieltä tulee 89, 88, 87, 88, 85. Ja näitten kahden kanssa diilasin silleen, että sain niistä nää kaksi pakettia.
sitten taas otettua talteen. Ja nyt mä en niitä lähde tässä availemaan, koska ne nyt ei tähän videoon mitenkään liity. Toinen 8-5-7, annapas meille sitä sinistä. Ei anna, eli ei 3-4 ei antanut. Nää on yleensä kyllä todella hyviä, mutta no Fortnite sentään tulee, se tulee Kimmich. Ja sitten toisena walkouttina, olisiko sille 8-9, sieltä tulee Bernardo Silva. Ja siellä on taas Kimmich ja Parejo, joten eiköhän nääkin jouda tonne exchangeen. On muuten nyt ihan siis uskomattoman nopeat menut, siis tuntuu tosi nopealta. Kun mä heitin exchangeen, niin mä menin silleen naps. Ei mitään niinku delayta ollenkaan, eikä mitään latailemaan. Ja tuntuu toimivan kyllä siis 1000 miljoonan nopeutta nämä menut tällä hetkellä, mikä on pelkkää plussaa ottaen huomioon, että viime aikoina on ollut tosi paljon ongelmia tämän kanssa ja lagailut tosi paljon, mutta nyt 2-8-7-2-4. Jos jommastukummasta näistä ei tuu sinistä, mä oon tosi pettynyt, mutta sitten taas toisaalta, vaikka näistä ei tuu sinistä, niin 4-87 pelaajaa, mitkä saa kaikki heitetty exchangea tuosta noin, vai hei, siellä meni muuten kissa. Mitä kissa teet? En tiedä mitä kissa tekee, mutta siellä meni taustalta pieni easter egg tuonne taustalle. Mutta niin, joka tapauksessa näistä tulee yhteensä, joo, kissa olet olemassa, älä nyt aloita maukumaan, please. Tässä nyt kuvataan vielä videota. Mutta exchange kamaa ainakin näistä siis väkisin saa tosi paljon, just niin kuin se, että 8-87-4 plus pelaajaa, niin se tekee aika monta gold, rare ja common pelaajaa, kun ne heittää tuonne exchangeen. Mutta kyllä me toivotaan lähtökohtaisesti sieltä sinisiä. Ja, please. Siitä lähtee. Ja sinistä, let's go! Dovbikki, eli se on tuplatotsi. Tuplatotsi, come on. Come on. Älä oo toinen kikunan pelaaja. Me halutaan, en mä tiedä mitä mä haluun. Ja sieltä tulee, en tunnista kuka hän on. Hän on Miguel Gutierrez, ja kyllähän se on tupla kikuna. Tupla kikuna pakettihan se on, ja no kuitenkin kaksi totsia, en valita siis siitä yhtään. En millään muotoa, ei saa käsittää veren, mutta kyllä sitä aina toivot noissa jotain muuta kuin näitä gigonaukkeleita, ja ei yhtäkään duplikaattia, se on hyvä, jossa päästiin 140 tiimotta seasoniin, ja nyt sitten viimeinen 874, ja sanokaa, laittakaa kommentteihin, että mitä te saitte teidän rivals-palkinnoista, jos noista tots-pakoista, tots-pikeistä, millä ikinä, niin kuin missä ikään divagissa te oottekaan, niin laittakaa, että mitä te sieltä saitte, ja jos sitten on paketit blessas teitä jollain hyvillä nostoilla, mutta viimeinen 874, come on, sieltä tulee sinistä. Ja se on Belgia, CM City, eikö se on KDB91, nice, kelpaa sekin Fodrin puolesta. Ja meidän Tots-pelaaja täällä taustalla on, kuka se on? Se on Savinho. Elikkä saatiin kaikki paitsi yksi gigonan pelaaja tässä pack openingissa, ja se tulee 3 duplikaattia, mutta eipä se nyt yhtään haittaa. Ei tullut tänäkin mitään siis ihmeellisiä nostoja. Mutta taas, näistä mä saan ihan älyttömästi kultapelaaja taas mun klubiin, saan älyttömästi Fodrigen mun klubiin, saan älyttömästi kaikkea. Eikä se nyt mua haittaa, ettei mitään isoja nostoja tullut, koska oikeasti jos katsoo tätä mun jengiä, niin mikä tähän ei ole vahvistus, jos ei laske jotain Bellinghamia tai niinku ihan näitä niinku top. Että alkaa niinku ne kaikki mid niinku, niin sanotusti mid, siis meidän on nämä 500 000 miljoonaa maksavat totsit, niin ei niilläkään kyllä enää kauhean paljon enää olla tilaa mun jengissä olemaan. Mutta joo, ei kai mulla tähän videoon mitään muuta. Hyvin paljon kiitos katsomisesta, laittakaa mitä saitte palkinnoista, ja joo, kiitos katsomisesta, ja hei.